Eerikin kanssa menossa vasempaan nivuseen. Jos nyt, tiedä kuinka monta kertaa sinne yrittänyt, jos nyt vihdoin ja viimein sitten onnistaisi. Alright, how does it feel? Have the steps? I don't know where the steps are now, but maybe we'll just have to make our way. We'll go a bit up and then we'll switch. I am, that's fine. Yeah. I'm excited. Yeah. It's okay. Alrighty. A few meters to go. How many hours to the sun? Oh yeah, many. So unexpected. Yeah, good we're safe at the moment. Yeah, let's just get away from it. Noin, seuraavaksi vuorossa sitten avabagin uudelleen pakkaaminen. Tästä oppii kaikenlaista uutta, että miten tää tyhjennetään. Pitää opiskella tätä laukkua. Mut hei, tehdäänpä tämmönen näin. Ja varsinaisesti näillä ei ole mitään merkitystä noin niinku tässä kokonaiskuvassa, että mitä meni rikki. Mut joo, molemmat meistä ukkeleista säily aika hyvin. Olisi voinut käydä huomattavasti pahemminkin, olisi voinut mennä paikkoja sijoilta, olisi voinut katketa luita, olisi voinut kaiken näköistä tapahtua. Mut ei, mä polvilumpion vähän kolautin ja joutuu nyt huilaan jonkun päivän tässä näin. Mulla oli sukset kiinni laukussa, nehän sitten löytyi sieltä sun täältä. Suksien kiinnite, strappi, se on mennyt poikki. Oli toi kypärälaukussa kiinni. Molemmat nää on mennyt, nää on muovia, ei mikään ihme, että lentelee ihan mihin sattuu. Ja sitten tietysti täältä niinku yläpäästä on tää toinen suksi strappi tässä näin, se oli revennyt irti. Mut niinku näähän on sellaisia, että näiden vähän niinku pitääkin lähteä sitten, että vyöryssä ei ole ehkä ihan kiva olla silleen, että sukset on repussa kiinni. Itse toi avabagi säilynyt ihan iskemättömänä. Pyörin melkoisen monta volttia siellä hangen sisällä. Siinä 3-4 voltin kohdalla niin mietin, että mullahan on tää vyöryreppu, niin se on ehkä pitäisikään kokeilla laukasta sen. Ihan suoraan osuin siihen kahvaan, josta toi vedetään. Ja kuulin, kun alkoi ilma täyttyä tonne säkkiin, että siltä osin niin asiat meni ihan hyvin. En tiedä ihan tarkalleen, että pitikö tää bagi mut pinnalla sit loppujen lopuksi. Kun mä pyörin kuitenkin sen koko matkan tuolla lumen sisällä, paitsi siinä hetkessä, kun vyöry pysähtyi. Vai olisiko niin kuin lopputulos ollut ihan sama ilman tätä bagia, mutta koska mulla tää bagi oli, niin kai se nyt on parempi tuommoisessa tilanteessa pamauttaa. Sitä vartenhan tää on. Nyt seuraavaksi sitten on tosiaan tämän pussin uudelleen taittelu. Pitää vähän lukea ohjekirjaa, löytyy netistä, että miten toi taitellaan oikein tänne laukkuun uudestaan, jotta se on sitten käyttövalmis, jos nyt sattuisi käymään niin, että joutuu jossain vaiheessa seuraavaan vyöryyn. Ja kun on niinkin paljon tuolla vuorilla kuin mitä itse on, niin se on aina todennäköistä. Mä kerron kohta, mitkä oli ne seikat, joita mä oon miettinyt tässä näin. Mä mietin jo eilen ja oon miettinyt tänään myös, että mitkä oli ne asiat, jotka johti ehkä tohon lopputulokseen. Mä oon jutellut tässä aika monen ihmisen kanssa myöskin ja olisi voinut olla, että mitään ei olisi käynyt ja että olisi ollut vaan hyvä laskupäivä, mutta niin kuin tässä on ne seuraavat seikat, jotka niin kuin olisi pitänyt vaan ynnätä miinuksia ja todeta, että ehkä tänään ei ole se päivä, että mennään mäkeen. Tai ainakaan ton tyyliseen mäkeen, vaan olisi pitänyt tehdä toisenlaisia päätöksiä. Mennä vaan laskea jotain helpompaa ja odottaa. Mutta tässä tulee nämä niin kuin miinusasiat, negatiiviset puolet, joista niin kuin sitten kertyy kokonaisuudessaan niin iso lista, että niin kuin olisi pitänyt vaan niin kuin selkeästi ymmärtää, että tänään ei mennä. Lyngenissä on ollut huono lumitalvi, ei ole tullut laskettua kauhean montaa hyvää laskua, joten oli, että lunta tuli, tänään voisi olla hyvää laskua.
ensimmäinen miinus oli, että taustalla kytee hirveä halu päästä laskemaan. Hyvää lunta, hyvällä kulmalla. Sitten meidän piti lähteä mäkeen iltapäiväksi. Jotta niin kuin iltapäiväksi oli luvattu parempaa keliä, ajettiin Lakselbuktin kirkolle ja ajateltiin, että odotellaan tässä. No siihen paikan päälle alkoi tulee sitten muita ryhmiä, joten tuli semmoinen paine, että mitä jos joku meneekin nyt sitten sinne mäkeen, mihin me ollaan menossa. Sitten siellä ei olekaan niin hyvää laskettavaa. Joten niin kuin tämmöinen hätäinen ajattelu siitä, että mitä jos me ei päästäkään laskemaan sitä, mitä me halutaan. Tyhmä ajatus. Lähdettiin huonoon keliin. Erittäin huono näkyvyys, lunta tulee, tuulee ja ei näe yhtään mitään. Sitten Erikillä oli viimeinen lomapäivä, joten niin oli hirveä paine senkin suhteen, mutta paine senkin suhteen sitten lähteä laskemaan jotain, ja kun halutaan laskea jotain vähän kaltevampaa, niin lähdettiin tonne. Yksi seikka oli sitten, että mä en ole ikinä laskenut sitä vasenta nivustaivetta, johtuen siitä, että se tulee aika usein, kun se tyhjentää itseään. Ja nyt kun me oltiin siinä kurun juurella, niin lumi tuntui melko hyvältä. Oltiin oltu parissa paikassa aikaisemminkin, missä lumi tuntui hyvin samankaltaiselta, mutta sama mäkikään ei ole samanlainen kahtena peräkkäisenä päivänä, saatikaan, että se lumi, mitä me noustiin ylöspäin, vaikkakin se pysyi siellä hyvin paikallaan, niin se on silti eri mäki ja siihen pitää suhtautua ihan uutena mäkenä. Sitten ei tiedetty just niitä, että minkälainen sen vasemman nivusen yläosa on. Ilmeisesti siellä on semmoisia alueita, lumitaskuja, lumikenttiä, jotka kerää etenkin tuulella paljon lunta. Ja koska se jyrkkenee ylöspäin, niin se vanha lumi ei enää sitten tukenut sitä uutta lunta, joka sitten huuhtoutui alas. Ja vielä oli semmonen, mitä mä mietin, että edellisenä päivänä siellä oli ollut väkeä rännissä laskemassa, niin mä ajattelin, että sinne on muodostunut sinne pohjalle jotain semmosia niin kuin muotoja, jälkiä, jotka sitten aiheuttaa sen, että lumi saattaisi pysyä paremmin siinä rännin pohjalla. Joo, siis se oli aamulla kun herättiin, oli 5 senttiä rannassa lunta ja yhtenä toisenakin aamuna oli aika samanlainen tilanne ja oli hyvä laskupäivä. Mutta joo, näin se vaan niin kun on. Hyvin jokainen päivä on uusi ja niihin jokaisen päivään pitää suhtautua ihan eri tavalla, eikä niin, että ajattelee, että tämä on sama päivä kuin se edellinen päivä. Ja joo, viimeisenä oli vielä se, että on omasta mielestäni tällä hetkellä tosi hyvässä kunnossa, joten mietittiin, että no käydään vaan nyt tuolla katsomassa ja laskemassa se mäki. Ja jouduttiin jopa itse asiassa niin kuin hidastelemaan ylös mennessä siitä syystä, että jos keli paranisi vähän myöhempää ajankohtaa ajatellen. Ja niinhän se sitten illemmalla tulikin, että keli aukesi ja ne mäet oli ihan kullankeltaisia. Tässä on nämä asiat, joita mä oon nyt pohtinut, että niin kun, mitkä kaikki on niitä negatiivisia juttuja, joista niin kuin olisi jo pitänyt ymmärtää, että tänään ei ole mäkeen asiaa. Jo kyseessä ei siis ollut laattavyöry, vaan todennäköisimmin tuulen ja lumisateen yhteisvaikutuksesta sinne meidän yläpuolelle kerääntynyt lumimassa, joka sitten oman painonsa johdosta valui alaspäin lumivyörynä, eli se oli puuterivyöry. Se oli tosi pehmeätä, kun se osui, ei siinä mitään. Yritettiin sukeltaa alta, jos se ei olisi ollut massaltaan niin iso, että se vie mukanaan, mutta siinä oli niin paljon massaa, että tempas matkaan.
Silti vaikka mulla oli toi avabägi poksahtanut auki, niin mä pyörin siellä koko matkan sen lumen sisällä ja vasta silloin kun lumivyöry pysähtyi, niin mä nousin pintaan. Me oltiin molemmat pinnalla. Me tultiin alas ehkä 250 metriä. Vyöry tuli siis yläpuolelta päälle. Sitten ensin meni yksi vyöry meidän oikealta puolelta ohi. Toinen vyöry tempas meidät matkaan. Ei ollut mitään paikkaa, mihin olisi voinut mennä. Ei ollut mitään suojapaikkoja. Eikä olisi välttämättä kyllä ehtinyt, vaikka olisi niin kuin päättänyt ekan vyöryn jälkeen, että lähdetään menee, niin ei olisi ehtinyt. Ja sitten kun me kerättiin meidän kamoja siitä vyöry debriksestä, niin katoin ylöspäin ja ensimmäinen vyöry oli pienin, toinen oli isompi ja sitten kolmas oli vielä isompi vyöry. Niin katoin vaan ylöspäin, niin uusi pölypilvi tuli sieltä rännistä ulos ja ehdittiin juosta siitä sitten alta pois. Mulla on nyt kahden eri valmistajan kaasupullo tässä näin. Tää on Ortovoxin ja tää on Mammutin. Näissä kahdessa pullossa ainoa ero on tää tämmönen metalli, joka on näiden kierteiden alapuolella. Tässä Mammutin mallissa tää on 6 kulmio ja sitten Ortovoxissa on 4 kulmio. Muuten kierteiden lukumäärä on ihan sama. Tämän kierteiden pituus on ihan sama. Ja valmistajana on, missä se lukeekaan, Armotec. Siinä lukee Armotec. Näissä on ihan tasan sama paino, sama paine, samat säilytyslämpötilat, ihan samat mitat kokonaisuudessaan. Eli kyseessä todennäköisimmin on ihan sama pullo sillä erotuksella, että tämä mutterin ruuvien alaosa tai kierteiden alaosa on eri muotoinen.